kuusen istutuksilla. Kuusen taimia maahan ja isä on tuolla toisella putkella. Mätästys on ollut viime syksynä ja nää on sopivasti talven tässä vähän niinku painunut nää mättät ja nyt sitten uutta kasvua. Eilen aloitettiin tuolta tienlaajasta, toisesta laajasta ja se tuli tänään valmiiksi reuna ja nyt sitten tänne päähän ja tuo takalaita vähän jää vielä, sinne täytyy kantaa taimia sitten, kun tällä vakalla ei pääse sinne ihan tuonne mehtän laitaan asti. Mutta ei sinne leveetä suikaletta jää, että tää onkin vähän märkä tää alareuna tässä. Hyviä naveroita on tehty tuohon, mutta ne loppuu vähän kesken. Siinä on parikymmentä metriä, niin olisi tuo iso oja tuossa. Kun jatkus sinne, niin kuivaisi tämäkin tästä. No, kylläpä se siitä kuivattaa, kun kesää tulee. Taimet tuli metsähoitoyhdistyksen kautta ja hyvännäköisiä taimia. Yksivuotisia kuusen taimia. Nyt siitä johonkin päin. Semmonen projekti. Tällä kertaa. Ei puutu kuin loput enää.